sillä tavalla, vaan että minua kiinnostaa aika paljon se, että mihin minun kunnalliset verorahani menevät kuntalaisena sekä sitten työntekijänä. Ja ensimmäisenä tietysti yksi hyvä aihe, mikä kannattaa ottaa puheeksi, niin on ulkoistaminen, jota tehdään kunnallisella ja valtiollisella puolella. Ja kysymyksiä sitten mä heitän tässä muutamia esimerkkejä, pyörittelen jonkun verran rahaa ja yritän välillä vähän pyöristellä niitä lukuja, että ne on helpompi huomata. Mä monta kertaa olen ihmetellyt sitä, että kun puhutaan siitä, että yksityinen tekee jonkun asian halvemmin. Että kun puhutaan palveluista, eli tehdään jotain palvelua, siivotaan, tehdään ruokapalvelua, tehdään kiinteistöhoistopalvelua, eli tehdään niin kuin fyysistä työtä. Että sinne kun tulee joku ulkoinen ihminen, niin se tekee yhtäkkiä paljon halvemmalla. Ja siihen haluaisin tällä hetkellä, tässä kerralla niin kuin puuttua tai ottaa vähän esille asiaa. No sen mä ymmärrän, että jos on olemassa joku vaikka 4 tunnin työ, niin se voi olla ehkä perusteltua ottaa ulkoisesti, kun että palkataan se kokoaikainen työntekijä, ellei sitten pystytä sitä 4 tuntiakin jotenkin yhdistämään jonkun muun työhön. Harvemmin niin paljon väliä, jos on, niin sitten pitäisi se väliä ottaa sieltä pois. Ja käyn siihen väliäkin kohta kysymys. Otetaan nyt ensimmäisenä vaikka sellainen, että kun puhutaan valtio- ja kuntien töistä, toki niitä on erilaisia ja kaupunginpalveluista ja muista, niin eri kokoisia. Pääsääntöisesti kun puhutaan siivous-, ruokapalvelu-, kiinteistöpalveluista, toimistopalveluista ja niin edespäin, niin puhutaan kymmenistä, jopa sadoista ihmisistä. Että harvemmin puhutaan siitä, että yhtä ihmistä johonkin siirrettäisiin. No, mennään sitten esimerkkinä vaikka, että jos meillä on 10 ihmistä. Ja nyt jos joku ulkoinen firma tulee ilmoittaa, että he tekevät sen halvemmalla kuin te siellä kunnallisella puolella. Ja sehän tarkoittaa tietysti sitä, että jos halutaan säilyttää se palvelutaso, eli se miten on asiakkaita palveltu, niin ainut keino, millä se pystytään tekemään, niin on se, että he tekevät sen jotenkin ripeämmin sen työn. Ja tehokkaammin. No ensimmäisenä tietysti, jolloin he pystyvät tätä 10 henkilön työtä pienentämään, vaikka 8 ihmisiä. No ensimmäisenä minä kysyin sitten, että minkä takia me ei kunnallisella puolella sitten tehdä sitä jo 8 ihmisellä tehokkaasti. Miksi se pitää mennä ulkoisesti ostamaan se palvelu? Tämä on sitten esimiestyöskentelyä. Välillä tuntuu siltä, että niitä esimiehiä voisi vaikka ulkoistaa ja saada jostakin vaikka parempia, jos se siitä on kiinni. No, ei mennä ehkä siihen, vähän se oli sarkastinen huomautus, mutta näin. No, jos ajatellaan, että joku tulee tekemään 8 ihmisellä sen työn, sen 10 hengen työn, totta kai ajatellaan, että no okei, siinähän säästettiin hirveästi. Pääsääntöisesti ihan aina ulkoinen työ maksaa joku 15, jopa 30% enemmän. Eli se ulkoinen firmahan ei tule sille, eihän sellainen ole kannattavaa, että joku ulkoinen firma heittää 8 työntekijää sinne tekemään töitä. Sehän tarvii niistä työntekijöistä voittoa. Se yritys tarvii omistajille voittoa, että se pystyy kehittämään sitä omaa yritystään ja maksamaan niille niiden esimiehille ja niin edespäin palkkaa. Meillähän kunnallisella puolella on niin iso organisaatio, että kaikki hukkuu sinne pienet kustannukset muutenkin, eli ne perustetut, mutta tarvii voittoa. Otetaan sieltä se 30%. Näin. 30%, kun ruvetaan kertomaan 8, niin siitähän saadaan 240%, joka nyt maalaismatematiikalla on se, että se tarkoittaa 2,4 ihmistä. Jolloin nythän tässä kävi niin, että tämä 8 ihmisen kustannukset tarkoittaa sitä, että ne maksaa yhtä paljon kuin 10,4 omaa työntekijää. Eli sehän tuli jo heti kalliin. No sitten tietysti saattaa olla, että perustellaan jossain vaiheessa esimerkiksi asioita sillä, että okei, että Jarno, hei, että mites ne sairauslomat, että ne sairauslomatkin pitää jonkun maksaa. Ja yksityisellä puolella me ei tarvitse huolehtia, kun sieltä yhtäkkiä tulee vaan uusi ihminen pariksi päiväksi töihin, kun joku sairastuu. Eihän sellaista ole. Jos puhutaan niin kuin
kymmenistä ihmisistä tai yli viidestä ihmisestä, niin oli sitten kunnallinen, valtiollinen, mikä tahansa palvelu, jos sulla on 10 ihmistä tekemässä töitä ja yksi sairastuu, niin ne 9 muuta tekee sitten senkin työt. Ja jos se oli kuukauden töissä poissa, niin sittenhän se saa jo Kelalta palkkaa ja korvauksia. Ja totta kai silloin pitää palkata jo ulkopuolinen ihmiset töihin. Mutta muutaman päivän kuumeista ja muista, niin ei sitä kunnallinen puoli palkkaa, eikä sitä myös palkkaa yksityinen puoli. Jos yksityinen on päässyt jokin taloon, jossa se tekee 10 ihmisen työ, jos sitä yksi sairastuu, niin ei se sinne palkkaa yhtäkkiä ketään uutta tekemään niitä töitä. No, mutta jos ajatellaan, että tämä olisi vaikka se perustelu. No, me saatiin tässä äskeisessä kaavossa se, että 30% niin tarkoittaa, että 240% kalliimmalla, eli 2,4 työntekijä. Tehdäänpä sellainen laskutoimenpide kunnallisen työntekijän palkasta. Se voi olla mikä tahansa, mutta pysytään näissä nyt jotenkin selkeästi ymmärrettävissä. Vaikka siivoja alkupalkka. Joku sitten jossain myöhemmin puhuu, että no onhan siellä sitten ikälisiä ja muuta. Mutta jos aivartelua, mennään nyt silleen järkevästi näitä asioita eteenpäin. Ohittelen tämmöisiä pikkuasioita. Niin kuin yleensä kaikki muutkin tekee, kun ne näitä selittelee. Jos palkka on 1 700 € kuukaudessa. Työnantajakulut on 28% pyöristetään se 30%. Joka tarkoittaa sitä, että se on 510 € lisää ja siitä tulee 2 210 € kuukaudessa. No, pyöritetään se nyt sitten sujuvasti sinne 2500 ja saadaan pyöreitä lukuja. Näin. Eli yhden ihmisen kustannukset työnantajille on kaiken kaikkiaan 2 500 €. No, se 2 500 €, kun muutetaan, kerrotaan 12, 2 500 €, niin saadaan vuosipalkka, joka on 30 000 €. Ja nyt äsken kun katsottiin, että jos kunnallinen puoli tekee sen sillä 8 ihmisellä, meidän 10 sijasta ja antaa 30% kalliimpi. Teistä tarvii omistajille voitto, eli 240%. Mennään takaisin. Lasketaan tästä 30 000 € se 240%, niin siitä tulee 72 000 € vuodessa. Tämän verran se on kalliimpi. No nyt, jos ajateltiin tätä 8 ihmistä, niin minä ajattelin ensimmäisenä tietysti niin kuin läksi siitä, että jos joku tekee sen tehokkaamisen työn, niin miksi ei me itse kunnallisella puolella tehdä sitä työtä sillä 8 ihmisellä. No tehdään se sillä 8 ihmisellä. Yksityinen puoli maksaa 72 000 € enemmän. No se 8 ihmistä, kun jaetaan tuolla 72 000, eli kuinka paljon se on henkeä kohde, se ylimääräinen kustannus, mikä sieltä tulee, niin se on 9 000 €. Ja 9 000 €, kun jaetaan kuukausilla, niin saadaan, kun täällä oli se henkilön palkka, se 2005 €, 2500 kuukaudessa, niin 9 000 menee tuohon 2500. Taas vaan uusi kaava, niin 9 000 € menee 2500, 3,5 kuukautta. 3,5 kuukauden palkka tuo 9 000, mikä se ulkopuolinen ottaa ylimääräistä. Tähän tarkoittaa nyt maalaismatematiikalla, että jokainen näistä kunnallisen palvelun 8 työntekijästä saa olla joka ikinen vuosi 3,5 kuukautta sairaslomalla ja aina niille palkataan ulkota joku työntekijä. Ja silloin se maksaa yhtä paljon kuin se yksityinen työ. Eli eihän tässäkään ollut mitään perustelua. Ja sitten tietysti sanon tässä jo heti alkuun, että yhtään ainutta suomalaista yritystä, jossa on enemmän kuin se yksi työntekijä, ei olisi pystyssä, jos aina palkatessa jouduttaisiin miettimään sitä, että nyt kun se työntekijä sairastuu ja on kohta 1,5 vuotta poissa,
niin minun pitää palkata siellä työntekijä teille tekemään sen tilan. Eihän sellaisella, eihän kukaan palkkaisi ketään töihin. Kyllä se olettamus on se, että saa hyvän työntekijä sinne, joka tekee hyvin työnsä, tehokkaasti työnsä, eikä ole sairauslomilla. Totta kai niitä tulee flunssia ja muuta, mutta että se olisi sellainen, että olisi joka toinen kuukausi poissa. Eihän se ole sellainen olettamus, jos asia. Sitten tietysti toinen, mikä aina tulee puheeksi, niin on se, että Jarno, hei, että siellä yksityisellä puolella niin ne palkat on sen verran halvempia ja pienempiä, että siellä saadaan se kustannus, että ei sille tarvitse maksaakaan kato sitä 1 700 € kuukaudessa. Että ei sille tarvitse tällaista, että se elää jotenkin halvemmalla. No tietysti jos ruvetaan miettimään vaikka 1 700 30% oli se omistajan se voittomarginaali, mikä nyt pitäisi saada, niin tuostahan tulee nyt suoraan semmoinen 510 €. Voidaan pyöristää se silleen, että tietysti alalta päin pitää pyöristää, niin 1 300. Suurin piirtein sen henkilö pitäisi tehdä 1 300 € kuukaudessa se sama työ, mikä kunnallisella puolella tehdään 1 700, että päästäisiin edes tähän samaan tulokseen, mikä kunnalla maksaa sen työntekijähinta. Ja nyt voi esittää kysymys, että kuinka moni tulee niin halvalla fyysisesti ja henkisesti vahva henkilö tekemään nämä työt. 1 300. Saadaanko oikeasti sellaisia ihmisiä tänne tekemään töitä? Ja sitten taas toinen on se, että haluaako valtiollinen tai kunnallinen puoli olla edesauttamassa sellaista, että ihmisiä otetaan töihin ulkoisen työn kautta sillä, että niillä on huonompi palkka ja ne ei tule sillä palkalla hikisesti tulee töihin toimeen ja että niillä kunnon irtisanomussuoja eikä muita vastaavaa. Haluuko joku kunta tai kaupunki tai mikä valtio tai mikä tahansa semmoisen sellaisen imakon itselleen? Jotenkin mä en usko oikein, että se on mahdollista. No sitten tietysti lomarahoja ja muita vastaavia saadaan näillä aikaiseksi, jos halutaan. Sitten tietysti sellainen asia, että mulla on myös perusteltu asioita niin, että Jarno, hei, että tämä sama asia, mutta että yksi esimerkki oli esimerkiksi se, että mitäs Jarno, jos kun on 3 yksikköä, olkoon se sitten siivous, kiinteistö, tilipalvelu tai muu tahansa. Tämä on ihan elämästä esimerkki. Että on 3 yksikköä, jossa on keskimäärin 10 tuntia työntekijä per yksikkö. Ja yhdistetään nämä työntekijät, saadaan 30 hengen työpaikka aikaiseksi. Silloin sieltä voidaan vähentää se yksi henkilö pois. Mä en oikein ymmärtänyt sitä, että jos tällä esimerkillä yhden henkilön vuosipalkka on se 30 000 € työnantajakuluinen päivinen, niin meinaako joku oikeasti, että joku ulkopuolinen yritys suostuu tekemään 30 hengen firmassa voittoa 30 000 € vuodessa ja se pyörisi. Eihän sillä makseta sen uuden firman edes näiden esimiesten palkkoja, saatikka kiinteistö tai muita kakkuja. En mä oikein ymmärrä sitä, että miten sitä voidaan laskea sillä perusteella näitä asioita. No, nyt jos lasketaan vaikka omana työnä tollainen systeemi, 30 000 € on se kuukausimeno, mikä niillä ihmisillä on per henkilö. Euroa kuukaudessa kautta henkilö. Näin. Kerrotaan se sillä 30 työntekijällä. Saadaan 900 000 € kuukautta ehkä tällaisista luvuista. Tämän verran tämä maksaa kunnallisella puolella keskimäärin tämä työ. No sitten tietysti ulkopuolisella, kun ruvetaan laskea, niin 30%:llahan me se tietysti kerrotaan taas. Joka tarkoittaa sitä, että tulee 270 000 € lisäkustannuksia. Tästä voidaan taas nopeasti laskea, että jos meillä olisi joku sellainen yksikkö, jossa on 30 työntekijää, hommataan sinne yksi ATK-mies ja yksi ruokapalvelutyöntekijä, joka välillä vähän samalla siivoo siinä, katsoo ehkä kiinteistökin muutamaan oveen.
ja maksetaan vuokrat ton kokoiselle yritykselle, niin sinne menee korkeintaan semmoinen 100 000 € muihin kustannuksiin. Edelleen jää 170 000 € kaikkeen muuhun käytettävään. Eli kyllähän tämä nyt selkeästi niin kuin kunnallisella puolella on fiksumpi pitää omana nämä työt. Eli näitä oikein näitä keksin mistään näitä perusteluja, että millä niin perustellaan näitä. Ja sitten saattaa olla, että perustellaan sillä, että hei, että se 30% kuuluu myös sitten kaikki työvälineet ja vuokrat ja niin edespäin. Ehkä sitten, jos siellä on yksi henkilö töissä. Anteeksi, mulla on vähän flunssaa tässä syksyllä, mutta jos on yksi henkilö töissä, silloin se voi olla ehkä perusteltua. Mutta pääsääntöisesti, mitä on nähnyt näitä kunnallisen puolen hommia, että tulee johonkin iso organisaatio ja sieltä ulkoistetaan vaikka 10 ihmistä. Ne tulee niihin samoihin tiloihin. Se yksityinen puoli ei maksa niistä tiloista vuokraa, vaan se tulee sen kunnallisen puolen maksettavaksi. Se yksityinen puoli ei osta sinne ajoneuvoja, ei osta sinne työvälineitä, tietokoneita, vaan se kunnallinen puoli hoitaa nekin. Ainoastaan se yksityinen tuo ne työntekijät sinne sillä 30% voitolla. Voihan olla toki, että he hommaavat sinne kaiken muunkin. Mutta äskeinen esimerkki esimerkiksi tuossa noin, että jos se tehdään omalla työllä sen 170 000, niin käyttäkö ne 30 ihmistä sen 170 000 jotenkin sitten sieltä, että saavat sen tehtyä jotenkin halvemmaksi. Tämä vähän aina epäilen sitä, että voiko se olla mahdollista. Tätä mieltä mä oon asioista ja näissä ulkoistamisissa niin mä voin seuraavaa videopätkää ottaa semmoisen ihan virallisen laskelman, että miten jossain ulkoistamisessa on käynyt, että ei ole vaan pelkästään tuulesta temmattuja juttuja. Mutta se tulkoon sitten ensi kerralla. Kiitoksia, että jaksoit kuunnella näinkin pitkään.